flipperit ensin uusiutui koko sukupolvi, kaikki, ja sitten tuli pellat ja nyt on akurivuoro. Ja tämä 35 AQ on se ensimmäinen niin kuin tämän linjan veneitä. Joo. Tuo on melko näyttävä laitos. Onko se todistus siitä, että osaatte nyt tehdä kaiken? No ei aina pitää oppia uutta ja varmaankin opitaan. Eli tämä on vähän niin kuin työvenetyyppinen vene, eli tuommoiseen rahvimpaan käyttöön. Eli niin kuin laivoissa on pystylasi, tässä on sama asia. Mutta sitten on niin kuin runkorakenteet, kun vene näyttää rahville, niin rakenteet on samanlaiset. Eli se on rankasti jäykätty. Rakenteet yläkerta. Myöskin on kaikki niin kuin metallilla kehikot tehty, että se on erittäin vakaa, mutta se on sallinut taas meille rakentaa sinne isot sivulla sitten. Koko takaseinä on avattava, katot aukeaa sähköisesti, kuljettaja ovi pääsee liikkumaan. Eli se on vene, joka voi olla suljettu vene, mutta helposti avattava, erittäin avoin vene. Niin kuin monihan haluaa avoimen veneen. Ja se on DC-vene, isot kuomot aina ongelma isossa veneessä, mutta tämä on avoin vene ja suljettu vene ja se on vain muutama sekunti, kun painaa eri nappuloita, katot aukeaa ja niin edelleen. Mutta kenelle sitä on tarkoitettu? Te ette varmaan kovin montaa näitä vuodessa valmista vai miten on? Kyllä meidän on tarkoitus tehdä tuossa ennen lomia, kun 8 veneet on prototyyppi, eli kaikkia 9. Mutta se periaatteessa teoriassa pitäisi kulkea tuotantovauhti viikko ja vene. Eli kyllä kansainvälinen markkina määrittää, saadaanko, jos saadaan myytyä sitä tahtia, niin sinne pitäisi tulla 40 venettä vuodessa. Suomessa on ilmeisesti tälle ostajia ei kauheasti löydy. No tätä voi käyttää niin kuin edustusveneenä, tätä voi käyttää niin kuin yhteysveneenä, tätä voi käyttää niin kuin perheen matkaveneenä, eli täällä on laaja käyttötarkoitus. Eli niin kuin monta kertaa, mitä nyt on näitä perinteisiä, tämän tyyppisiä keskihyttiveneitä isompia, ne on vaan enempi yhteysveneitä, mutta tässä on myöskin asuttavuutta enempi. Eli suljettu vene hyvä, kun on vähän heikot kelit, mutta sitten kun aurinko on, ne haluat olla avointi ja tässä tämä vene toimii niin kuin molemmilla, hyvällä ja huonolla kelillä. Onko teillä tuonne Yhdysvaltain markkinoille mitään suunnitelmia? No kyllähän me hiukan keskustelua on käyty, koska meidän toinen partneri Brunswick on amerikkalainen pörssiyhtiö ja niiden pääpaikka on Jenkit, mutta kuitenkin se venekulttuuri on aika erilainen ja hintataso, kilpailu ja niin edelleen, niin se on, mä luulen, että me kannattaa pysyä täällä vanhalla mantereella.